Mitä jos meidän ei tarvitsisi enää nukkua lainkaan? Meihin tarvittaisiin enää sänkyjä, vuodevaatteita, peittoja, yöpaitoja. Kokonaisia tehtaita ja kauppoja jouduttaisiin sulkemaan. Todennäköisesti ei olisi enää yötäkään. Monet eläinlajit kärsisivät nälkää, kun ne eivät uskaltaisi enää liikkua valoisalla. Koulupäivä voisi jatkua yölläkin. Opettajien pitäisi tehdä töitä päivä- ja yövuorossa. Jotain uutta pitäisi keksiä tilalle, jos koulun tuntimäärä kerran tuplaantuisi. Ehkä öisin koulussa kerrottaisiin tarinoita.